Seisoin Metropol-pankin kiiltävien lasiovien takana ja tuijotin omaa heijastustani. En tunnistanut naista, joka katsoi minua takaisin. Hiukseni olivat suttuisella poninhännällä, teepaitani oli rypistynyt ja silmieni alla olevat tummat varjot kertoivat kuukausien, ehkä vuosien unettomuudesta. Mutta tuolla puolen, ilmastoidussa neuvotteluhuoneessa, istui toinen versio minusta. Hänellä oli yllään minun kallein kamelinvärinen villakangastakkini, hänen hiuksensa olivat täydellisesti föönatut, ja hän hymyili aviomiehelleni tavalla, jota en ollut nähnyt vuosiin. Sydämeni löi niin kovaa, että tunsin sen tärykalvoillani asti. Kädessäni puristin älypuhelinta, kuin se olisi ollut ainoa ankkurini todellisuuteen. Vielä 2 tuntia sitten maailmani oli ollut vain kaurapuuroa, likaisia vaippoja ja loputonta väsymystä. Ennen kuin sukelletaan itse tarinaan, kerrohan kommenteissa, missä päin Suomea tai maailmaa katselet tätä videota. Muista myös tilata kanava, se auttaa minua rakentamaan yhä kasvavan ja innostuneen yhteisön. Ja nyt aloitetaan tämän päivän kertomus. Kaikki alkoi puhelusta, joka keskeytti tiistai-iltapäivän harmaan rutiinin. Olin keittiössä Helsingin Töölössä, yrittäen siivota 4-vuotiaan Nooran pöydälle levittämää aamupalaa, samalla kun 10 kuukauden ikäinen Sinea kitisi sitterissään. Olin nukkunut viime yönä ehkä 3 tuntia. Päässäni tykytti jomottava särky, ja jokainen lapsen kiljaisu tuntui sähköiskulta selkärangassa. Puhelin soi. Näytöllä näkyi tuntematon numero, mutta vastasin silti, toivoen sen olevan jokin peruutus tai edes joku, joka puhuisi minulle kuin aikuiselle. Salla Järvinen. Täällä on Aino Viitanen Metropol-pankista. Muistatko minut vielä? Ääni oli tuttu, mutta aivoni tuntuivat olevan täynnä puuvillaa. Aino, totta kai muistan. Onko jotain hätänä? Ja 5 vuotta sitten olin pelastanut Ainon, nuoren pankkivirkailijan, syytöksiltä ja potkuilta. Olin työskennellyt silloin vielä johtavana analyytikkona ja osoittanut, että Ainon esimies oli se, joka oli siirtänyt varoja omiin nimiinsä, ei Aino. Sen jälkeen olimme nähneet satunnaisesti pankissa ja hän oli aina tervehtinyt minua lämpimästi. Nyt Ainon ääni vapisi. Salla, teen juuri nyt jotain sellaista, mikä maksaa minulle työpaikkani. Jos kukaan saa tietää tästä puhelusta, olen pulassa, mutta olen sinulle velkaa kaiken. Laskin rätin pöydälle ja suoristin selkäni. Jokin Ainon äänensävyssä sai kylmät väreet kulkemaan iollani. Puhu minulle, Aino. Miehesi on täällä. Hän istuu neuvotteluhuoneessa erään naisen kanssa. Mä päästin pienen, katkeran naurahduksen. Aino, se on mahdotonta. Teemu on työmatkalla Tukholmassa. Hän lähti eilen aamulla ja palaa vasta 4 päivän kuluttua. Salla, Ainon ääni hukkui melkein kuiskausukseksi. Se nainen, hän on sinä. Tarkoitan, että hän väittää olevansa sinä. Hänellä on sinun vaaleanruskea villakangastakkisi ja merkkilaukkusi. Hän on jopa esittänyt sinun ajokorttisi. He luulevat, etten tunnista sinua, koska olet ollut kotona lasten kanssa, mutta minä muistan sinut. Maailma ympärilläni pysähtyi. Keittiön ikkunasta siivilöityvä kalpea syysvalo tuntui muuttuvan kylmäksi ja vieraaksi. Mitä he tekevät siellä? He yrittävät tyhjentää kaikki säästötilisi ja sijoitussalkkusi. Kaiken, Salla. Heillä on pinoittain asiakirjoja. He siirtävät yleisvaltakirjoja ja omaisuutta. He ovat olleet täällä jo 2 tuntia. Aino piti tauon ja kuulin hänen hengityksensä tihenevän. Ja Salla, äitisi on heidän mukanaan. Viivi on täällä todistajana. Hän allekirjoittaa papereita heidän rinnallaan. Puhelin oli pudota sormistani. Äitini, Viivi Heis, se ei voinut olla totta. Äitini oli aina ihaillut Teemua, kutsunut häntä perheen pelastajaksi, mutta että hän osallistuisi tällaiseen. Tule tänne heti, Aino vaati. Yritän viivytellä heitä järjestelmävirheisiin vedoten, mutta heillä on kiire. Tule ennen kuin he ehtivät lähteä. Hän sulki puhelimen. Seisoin keskellä keittiötä ja katsoin Nooraa, joka tuijotti minua suurilla silmillään. Noora oli kuin pienoisversio isästään, samat älykkäät silmät ja oikukas suu. Sillä hetkellä näin tyttäressäni tulevaisuuden manipulaattorin, jos en toimisi nyt. Jos antaisin tämän tapahtua, en menettäisi vain rahojani, vaan myös lapseni ja oman arvokkuuteni.
15 vuotta elämästäni olin antanut uralle ja 10 vuotta miehelle, jota rakastin. Olin synnyttänyt 3 lasta, Eelin, Nooran ja Sinean. Olin luopunut urastani analyytikkona, koska Teemu sanoi, että perhe tarvitsi äitiä, ei työjuhtaa. Olin allekirjoitellut jokaisen paperin, jonka hän oli eteeni työntänyt, koska luotin häneen. Olin ollut liian väsynyt kyseenalaistamaan mitään. Ja koko tämän ajan hän oli rakentanut ansaa. Hetki vain, kulta, sanoin Nooralle, ja ääneni kuulosi vieraalta, kovalta. Laitoin hänelle piirretyt päälle, tarkistin, että Sinea nukkui sängyssään, ja soitin naapurilleni rouva Jutilalle. Rouva Jutila oli eläkkeellä oleva opettaja, joka auttoi usein lapsenvahtina. Seija, minun on lähdettävä heti, hätätapaus. Voitko tulla katsomaan lapsia 2 tuntia? Onneksi Seija ei kysellyt turhia. 15 minuuttia myöhemmin hän astui ovesta sisään, ja minä juoksin rappusiin samassa ruttuisessa teepaidassa ja likaisissa farkuissa. En ehtinyt edes pestä hiuksiani. Tilasin taksin ja istuessani takapenkillä tunsin, kuinka vanha minäni alkoi herätä. Se nainen, joka oli sulkenut 1,000,000 sopimuksia ja löytänyt pienimmätkin virheet monimutkaisista tilinpäätöksistä, ei ollutkaan kuollut. Hän oli vain nukkunut vaipanvaihdon ja valvomisen alla. Nyt tuo analyytikko, jota kollegat kutsuivat kerran röntgeniksi, alkoi palauttaa asioita mieleensä. Kamelinvärinen villakangastakki, se oli kadonnut kuukausi sitten. Teemu sanoi, että olimme varmaan unohtaneet sen pesulaan. Uskoin häntä. Käsilaukkuni ja ajokorttini. 2 viikkoa sitten Teemu väitti kadottaneensa ne autoon tavaroita siirtäessään. Hän löysi ne myöhemmin, mutta muovikortti näytti jotenkin erilaiselta. Äitini oli soittanut omituisen usein viime viikkoina, kysellen jaksamisestani, väsymyksestäni ja siitä, haluaisinko päästä hetkeksi eroon kaikesta. Luulin sitä välittämiseksi. Se olikin maaperän valmistelua. Taksi pysähtyi pankin eteen. En mennyt pääovesta. Soitin Ainolle. Olen täällä. Miten pääsen sisään niin, etteivät he näe minua? Takaovi, huoltopuoli. Tulen sinua vastaan. 5 minuuttia myöhemmin seurasin Ainoa henkilökunnan portaita ylös. He ovat neuvotteluhuoneessa A, hän kuiskasi. Vein heidät valvontahuoneeseen. Sieltä näet kaiken. Valvontahuone oli pieni ja tunkkainen. Seinällä olevilla näytöillä näkyi useita kulmia neuvotteluhuoneesta. Siellä hän oli. Teemu Järvinen, lapsieni isä, istui pöydän päässä kalliossa puvussa, jota en ollut koskaan nähnyt. Hän näytti rentoutuneelta ja menestyneeltä. Hänen vieressään istui nainen minun takissani. Hän oli nuorempi, huolitellumpi, ehkä sellainen kuin minä olin ollut 5 vuotta sitten ennen 3. lasta. Pöydän toisella puolella istui äitini, Viivi, 65-vuotias nainen, joka näytti keskittyneeltä. Hän allekirjoitti papereita nostamatta katsettaan. Huoneessa oli vielä 4. henkilö, Teemun sisar, Tiina, kiinteistön välittäjä, joka oli aina katsonut minua alaspäin. Aino, sanoin hiljaa. Tarvitsen tiliotteet kaikista tileistäni viimeisen 3 vuoden ajalta. Ja listan jokaisesta valtakirjasta, joka on tehty minun nimissäni. Aino nyökkäsi ja poistui. Jäin yksin pimeään huoneeseen tuijottamaan näyttöä. Näin, kuinka Teemu laski kätensä tuon toisen naisen selälle. Se oli intiimi ele, tuttu kosketus mieheltä, joka teki tätä jo ties monettako kertaa. Jokin sisälläni murtui, mutta samalla jokin loksahti kohdalleen. Olin analyytikko, kaupungin paras. Ja nyt aioin tehdä sen, mitä osasin parhaiten. Kerätä tiedot, analysoida tilanteen, etsiä heikot kohdat ja iskeä niihin niin kovaa, ettei vastustaja nousisi enää koskaan. Aino palasi paksun paperinipun kanssa. Aloin lukea niitä nopeasti, ammattimaisesti, tehden merkintöjä lyijykynällä. Se, mitä näin, sai veren hyytymään suonissani. Viimeisen vuoden aikana tileiltäni oli kadonnut 800 000 euroa. Pieniä 10 000 euron siirtoja oli tehty jatkuvasti Tiinan kiinteistöfirman tilille. 3 kuukautta sitten oli tehty valtakirja, joka antoi oikeuden myydä meidän kotiimme Helsingin keskustassa. En muistanut allekirjoittaneeni sellaista.
Kuukausi sitten nimissäni oli otettu 500 000 euron laina, jonka vakuutena oli kesämökkimme saaressa. Ja 2 viikkoa sitten henkivakuutukseni edunsaajaksi oli vaihdettu lasten sijasta Teemu henkilökohtaisesti. Osoitin kohtaa, jossa asunnon myyntiin oikeuttava valtakirja oli allekirjoitettu. Aino tarkisti järjestelmän. Tämä on tehty tässä konttorissa. Olit kuulemma itse paikalla. Valvontakameran mukaan nainen, joka näyttää sinulta, allekirjoitti sen. Näytä tallenne. Ruudulle ilmestyi nainen minun vaatteissani. Selin kameraan. Hän allekirjoitti paperit kääntymättä kertaakaan kunnolla. Teemu seisoi hänen vieressään. Se en ollut minä, sanoin. 3 kuukautta sitten olin sairaalassa rintatulehduksen takia. Minulla on kaikki sairaalapaperit tallessa. Aino kalpeni. Tämä on väärennös. Tämä on petos ja törkeä varkaus. Tämä on vasta alkua, Aino. Vasta alkua. Jatkoin tutkimista. Soitin entiselle kollegalleni analyysiosastolle ja pyysin häntä tarkistamaan epävirallisesti Teemun yrityksen, Järvinen Groupin, tilan. Vastaus tuli 15 minuutissa, ja se oli musertava. Teemun yritys oli konkurssin partaalla. Velkoja tavarantoimittajille, maksamattomia lainoja, oikeusjuttuja. Teemu oli piilotellut tätä vuoden ajan. Hän ei ollut avaamassa uutta toimipistettä Tukholmaan. Hän yritti pelastaa omaisuuttaan velkojilta. Ja kaikki tuo omaisuus oli merkitty minun nimiini. Teemu oli käyttänyt minua kilpenään vuosia. Kun meni hyvin, hän oli menestyvä liikemies. Kun ongelmat alkoivat, hän siirsi kaiken minulle, jotta velkojat eivät voisi koskea niihin. Ja nyt hän oli siirtämässä nestemäistä omaisuutta sisarelleen, jotta hän voisi eron jälkeen jättää minut velkojen kanssa puille paljaille. Aino, katsoin häntä. Tuo nainen, joka esittää minua, kuka hän on? Aino lähti ottamaan selvää. Hän palasi 10 minuutin kuluttua. Jasmin Virtanen, 28 vuotta. Hän on merkitty Teemun firman palkkalistoille toimistopäälliköksi. Viimeisen 3 vuoden aikana hänen tililleen on siirretty yli 600 000 euroa Teemun yritystileiltä. Ja Aino epäröi. Kuukausi sitten hän on hakenut äitiysavustusta. Rakastajatar. Raskaana oleva rakastajatar. Samalla kun minä synnytin Teemun 3. lasta, valvoin yöt ja muutuin varjoksi itsestäni, hän rakensi uutta elämää toisen naisen kanssa. 3 vuotta. Heidän suhteensa oli kestänyt 3 vuotta. Nousin ylös. Minun oli oltava hetki yksin. Menin henkilökunnan vessaan ja katsoin itseäni peilistä. Tummat silmänaluset, juurikasvu, kuivat huulet, ruttuinen paita. Muistin Teemun sanat kuukausi sitten. Salla, oletko katsonut peiliin? Näytät ihan kotiapulaiselta. Minua hävettää viedä sinut ulos syömään. Luulin silloin, että hän oli oikeassa. Luulin, että olin päästänyt itseni rapistumaan ja että syy oli minun. Nyt ymmärsin. Hän teki sen tahallaan. Hän eristi minut ystävistäni, kieltäytyi palkkaamasta apua, vakuutti minut siitä, että olin itsekäs, jos halusin takaisin töihin. Hän uuvutti minut fyysisesti ja henkisesti, jotta en huomaisi, kuinka hän varasti elämäni. Puhelimeni värähti. Viesti Seija Jutilalta. Kaikki hyvin, lapset nukkuvat. Ei kiirettä. Lapset, minun lapseni. Jos Teemu onnistuisi suunnitelmassaan, jäisin vaille mitään. Ei rahaa, ei kotia, ei työtä. Ja hänellä olisi varallisuus, talo, autot ja nuori, raskaana oleva rakastajatar. Mikä pahinta, äitini todistuksella epävakaasta mielentilastani, hän voisi yrittää viedä myös lapset. Ei. Suoristin selkäni ja roiskaisin kylmää vettä kasvoilleni. Katsoin itseäni silmiin ja näin siellä jotain, mikä oli kadonnut vuosia sitten. Raivoa. Kylmää, laskelmoivaa ja ammattimaista raivoa. Palasin valvontahuoneeseen. Aino, tarvitsen apuasi, ja minun on voitava luottaa sinuun. Mitä vain, Salla? Soita pankin sisäiselle turvallisuudelle. Sano, että epäilet identiteettivarkautta ja petosta. Käske heidän olla valmiina, mutta älkää puuttuko asiaan vielä. Kaivoin puhelimeni esiin ja soitin Leenalle, ainoalle ystävälleni, joka oli pysynyt rinnallani vanhoilta ajoilta asti. Leena oli perheoikeuteen erikoistunut asianajaja. Leena, minulla on hätätapaus.
Aviomies, rakastajatar, törkeä petos. Tarvitsen välittömän kiellon kaikkiin kiinteistöjäni koskeviin toimiin. Salla, Leenan ääni oli järkyttynyt. Teemu, onko sinulla todisteita? Kyllin. Lähetän ne sinulle heti. Lähetin kuvat tiliotteista ja valtakirjoista, sitten käännyin takaisin näyttöjen puoleen. Neuvotteluhuoneessa ei ollut muuttunut mikään. Teemu puhui edelleen pankinjohtajan kanssa, hymyillen sitä valloittavaa hymyään, johon olin kerran rakastunut. Jasmin, tuo nainen, joka esitti minua, istui vieressä ja näytteli täydellisesti väsynyttä vaimoa. Äitini allekirjoitti viimeistä paperia. Sitten näin äitini nousevan ja poistuvan huoneesta, luultavasti vessaan. Tein päätökseni. Aino, tarkkaile tilannetta. Jos jotain muuttuu, soita. Poistuin valvontahuoneesta ja kävelin kohti naisten huonetta. Äitini seisoi peilin edessä korjaamassa huulipunaansa. Kun hän näki minut heijastuksessa, hän pudotti punansa lattialle. Salla, sinä, mitä sinä täällä teet? Samaa voisin kysyä sinulta, äiti. Mitä sinä teet pankissa mieheni ja hänen raskaana olevan rakastajattarensa kanssa? Äitini kasvot muuttuivat tuhkanharmaiksi. Hän tuijotti minua kuin aavetta, ja huulipuna, jonka hän oli pudottanut, pyöri hitaasti laattalattialla. Se jätti punaisen, verisen näköisen juovan valkoiseen kiveen. Minä en hätkähtänyt. Seisoin siinä selkä suorana, vaikka jokainen lihas vartalossani huusi väsymystä. Salla, minä en ymmärrä, hän änkytti. Hänen kätensä tärisivät niin kovasti, että hän joutui tarttumaan lavuaarin reunaan. Tiimu sanoi, että olet kotona. Hän sanoi, että olet voinut huonosti, että olet ollut sekava. Aloin nauraa. Se oli kuiva, iloton ääni, joka kajahti WC-tilan kaakeleista. Sekava, niinkö hän sanoi. Hän on uuvuttanut minut tarkoituksella. Hän on valvottanut minua, eristänyt minut ja vienyt lapsilta heidän äitinsä, jotta hän voisi varastaa kaiken, mitä olemme 10 vuoden aikana rakentaneet. Asuin askeleen lähemmäs äitiäni. Katso minua, äiti. Olenko minä sekava? Vai näyttääkö tämä siltä naiselta, joka istuu tuolla neuvotteluhuoneessa minun vaatteissani? Äitini nielaisi. Hän sanoi, että se nainen on avustaja, että sinä et jaksa hoitaa pankkiasioita juuri nyt ja että meidän täytyy suojella perheen omaisuutta. Äiti, sinä olet allekirjoittanut papereita todistajana. Sinä olet vahvistamassa identiteettivarkautta, sanoin hiljaa ja vaativasti. Tule kanssani. Nyt. Tartuin äitiäni ranteesta, en kovaa, mutta lujasti, ja johdatin hänet takaisin valvontahuoneeseen. Aino katsoi meitä silmät pyöreinä, mutta ei sanonut mitään. Hän siirtyi sivuun, jotta äitini näkisi suuren näytön. Ruudulla Teemu nauroi jollekin, mitä tuo vieras nainen sanoi. Sitten Teemu kurottautui ja silitti naisen poskea tavalla, joka ei jättänyt tilaa tulkinnoille. Se oli rakastava, omistushaluinen ja intiimi ele. Äitini päästi pienen hätääntyneen äänen. Kuka tuo on? Äiti kysyi kuiskaten. Hän on Jasmin Virtanen, Teemun toimistopäällikkö. Ja hän odottaa Teemun lasta, vastasin kylmästi. Hän on ollut Teemun elämässä ainakin 3 vuotta. Samaan aikaan kun minä odotin Nooraa ja Sineaa, Teemu rakensi tätä rinnakkaistodellisuutta. Osoitin toista näyttöä, jossa näkyi pinoittain tiliotteita. Katso näitä lukuja, äiti. 800 000 euroa on siirretty Tiinan yritykselle viimeisen vuoden aikana. Samaan aikaan Teemu kertoi minulle, ettei meillä ole varaa palkata lastenhoitajaa, jotta minä pääsisin takaisin töihin. Hän sanoi, että meidän täytyy säästää lasten tulevaisuutta varten. Äitini peitti suunsa kädellään. Kyyneleet alkoivat valua hänen poskiaan pitkin. Hän sanoi, että hän tekee tämän kaiken teidän takianne. Hän sanoi, että sinä olet sairastunut synnytyksen jälkeiseen masennukseen ja olet vaarallinen itsellesi ja lapsille. Sydämeni jätti lyönnin välistä. Vaarallinen lapsille. Se oli uusi taso jopa Teemulle. Hän ei yrittänyt vain viedä rahojani. Hän valmisteli maaperää sille, että saisi lasten yksinhuoltajuuden ja voisi häivyttää minut heidän elämästään kokonaan. Hän valehteli sinulle, äiti.
Hän käytti sinua hyväkseen, koska tiesi, että sinä luotat häneen enemmän kuin omaan tyttäreesi, sanoin ja tunsin vanhan piston rinnassani. Äitini oli aina pitänyt Teemua täydellisenä vävynä, miehenä, joka nosti meidät keskiluokkaisesta elämästä luksukseen. Mitä me teemme? Äiti kysyi ääni murtuen. Hän tuhoaa meidät kaikki. Sinä menet takaisin sinne, sanoin ja katsoin häntä suoraan silmiin. Menet takaisin neuvotteluhuoneeseen. Älä sano mitään. Älä paljasta, että olet nähnyt minut. Allekirjoita vain se, mitä he pyytävät, mutta varmista, että näet jokaisen sivun. Me tarvitsemme todisteet siitä, että he yrittävät väärentää minun nimeni. Minä en pysty siihen, Salla. Käteni tärisevät liikaa. Sinun on pystyttävä. Tee se lapsenlapsiesi takia. Jos he kävelevät ulos täältä noiden papereiden kanssa, meillä ei ole enää kotia. Äiti pyyhki kyyneleensä ja veti syvään henkeä. Hän suoristi jakkunsa ja nyökkäsi. Hän näytti vanhalta ja hauraalta, mutta hänen silmissään välähti ensimmäistä kertaa jotain sellaista, mitä en ollut nähnyt vuosiin. Päättäväisyyttä. Kun äiti poistui valvontahuoneesta, käännyin Ainon puoleen. Aino, oletko saanut sisäisen turvallisuuden kiinni? Kyllä. Turvapäällikkö on matkalla. Hän sanoi, että he odottavat merkkiäsi. He eivät halua tehdä kohtausta pankkisalissa, jos se on vältettävissä. Ei kohtausta pankkisalissa, hymähdin. Minä haluan, että koko maailma näkee, mitä Teemu Järvinen on miehiään. Mutta odotetaan vielä hetki. Puhelimeni soi. Se oli Leena, asianajaja ystäväni. Salla, kuuntele tarkasti. Olen tehnyt hätähakemuksen käräjäoikeuteen. Kaikki kiinteistökaupat ja varojen siirrot on nyt jäädytetty väliaikaisella turvaamistoimella. Jos he yrittävät viedä kaupat loppuun tänään, ne ovat laittomia. Kiitos Leena, olet pelastanut minut. Älä vielä kiitä, Teemu on ovela. Jos hän saa vihiä tästä, hän tyhjentää ne tilit, joihin turvaamistoimi ei ylety. Sinun on kohdattava hänet nyt. Katsoin valvontakameran kuvaa. Teemu oli noussut seisomaan ja kätteli pankinjohtajaa. Jasmin, tuo irvokas kopio minusta, otti käsilaukkunsa ja nousi myös. He olivat lähdössä. Nyt se tapahtuu, kuiskasin. Tunsin, kuinka adrenaliini virtasi suonissani. Kaikki se väsymys, joka oli painanut minua kuukausia, katosi. Tilalle tuli kirkas, jäätävä analyyttisyys. Tiesin tarkalleen, mitä minun piti tehdä. En ollut enää vain uupunut äiti. Olin nainen, jolla oli kaikki tarvittavat luvut ja faktat hallussaan. Kävelin ulos valvontahuoneesta ja suuntasin kohti neuvotteluhuonetta A. Käytävä tuntui loputtoman pitkältä. Ohitin muita asiakkaita, jotka eivät tienneet, että metrien päässä heistä oli käynnissä suuren luokan rikos. Pysähdyin neuvotteluhuoneen oven taakse. Vedin keuhkoihini ilmaa, joka tuoksui kalliilta hajuvedeltä ja siivousaineilta. Katsoin lasioven läpi. Teemu seisoi selin minuun, auttaen Jasminia pukemaan päällensä minun vaaleanruskeaa villakangastakkiani. Se näky sai minut melkein voimaan pahoin. Se takki oli ollut äitini lahja minulle 35-vuotispäivänäni. Se oli symboli laadusta ja arvokkuudesta, asioista, joita Teemu nyt yritti riistää minulta. Avasin oven hitaasti, mutta päättäväisesti. Huoneessa syntyi täydellinen hiljaisuus. Se oli sellainen hetki, jolloin aika tuntuu venyvän ja jokainen pieni yksityiskohta piirtyy verkkokalvoille. Teemun hämmentynyt ilme, Jasminin kalpeneminen, äitini vapisevat huulet ja Tiinan terävä, laskelmoiva katse. Hei rakas, sanoin tyynesti. Ääneni ei värissyt, se oli kylmä kuin talvinen merivesi. Miten matka Tukholmaan sujui? Tulitpa sinä nopeasti takaisin. Teemu jähmettyi. Hän näytti siltä, kuin joku olisi lyönyt häntä palleaan. Hänen kätensä pysähtyi Jasminin olkapäälle, siihen villakangastakille. Salla, Teemu sai sanotuksi. Mitä sinä teet täällä? Sinun piti olla lepäämässä. Lepäämässä? Niinkö sinä sanoit kaikille? Astuin huoneeseen ja suljin oven takanani. Sanoitko pankinjohtajalle myös, että vaimosi on niin sekaisin, ettei hän tunnista edes omia vaatteitaan toisen naisen päällä? Käännyin katsomaan Jasminia. Hän oli nuori, ehkä tuskin yli 25. Hänen meikkinsä oli ammattilaisen tekemä ja hän oli selvästi nähnyt vaivaa näyttääkseen minulta. Mutta nyt, kun katsoimme toisiamme silmästä silmään, yhdennäköisyys mureni.
Hän näki silmissäni jotain, mikä pelotti häntä. Ja sinä, sanoin Jasminille. Toivottavasti pidät tuosta takista. Se on viimeinen kallis asia, jota tulet koskaan pitämään ylläsi. Tämä on väärinkäsitys, Tiina keskeytti ja nousi tuolistaan. Salla, sinä olet selvästi yliväsynyt. Mennään kotiin ja puhutaan tästä. Istu alas, Tiina, sanoin ja katsoin häntä niin kovaa, että hän todella istahti takaisin. Minulla on täällä tiliotteet 800 000 eurosta, jotka on siirretty yrityksellesi. Minulla on myös valvontakameratallenteet siitä, kuinka tämä nainen on väärentänyt nimeni valtakirjoihin. Ja minulla on poliisi matkalla tänne. Teemun kasvot vääntyivät. Hänen hurmurin naamionsa alkoi halkeilla. Salla, älä tee tästä numeroa. Minä voin selittää kaiken. Tein tämän meidän perheemme takia. Yrityksellä on vaikeuksia ja minun piti suojata varat. Suojata varat siirtämällä ne sisaresi ja raskaana olevan rakastajattaresi nimiin, kysyin ja kohotin kulmakarvaani. Teemu, minä olen analyytikko. Minä osaan lukea numeroita paremmin kuin sinä osaat valehdella. Sinun yrityksesi on konkurssissa, koska olet elänyt yli varojesi ja rahoittanut tätä kaksoiselämää minun rahoillani. Pankinjohtaja, keski-ikäinen mies nimeltään Herra Virtanen, näytti siltä kuin hän olisi halunnut kadota maan alle. Rouva Järvinen, meillä on täällä asiakirjat, jotka on vahvistettu. Vahvistettu kenen toimesta? Kysyin ja osoitin äitiäni. Äitini toimesta, jolle mieheni on syöttänyt valheita mielenterveydestäni, vai tämän huijarin toimesta, joka istuu tuossa? Otasin pöydältä nipun papereita, joita he olivat juuri allekirjoittaneet. Katsoin väärennettyä allekirjoitustani. Se oli taitava, mutta siinä oli pieni virhe, jonka vain minä tunnistin. Sillä hetkellä ovi avautui uudelleen, ja 2 poliisia astui sisään yhdessä pankin turvapäällikön kanssa. Teemu yritti vielä kerran. Konstaapeli vaimoni ei ole oma itsensä. Hän kärsii vakavasta uupumuksesta. Tämä on perheen sisäinen asia. Kävelin suoraan vanhemman poliisin luo. Nimeni on Salla Järvinen. Tässä on henkilöllisyystodistukseni. Tuo nainen tuolla on Jasmin Virtanen, joka on esiintynyt minuna. Tässä on pino väärennettyjä asiakirjoja ja todisteet törkeästä kavalluksesta. Pyydän, että pidätätte nämä ihmiset välittömästi. Jasmin alkoi itkeä. Teemu, sano jotain. Sinä sanoit, ettei hän saisi koskaan tietää. Teemu katsoi minua ja hänen silmissään ei ollut enää katumusta, vaan puhdasta vihaa. Se oli mies, jonka kanssa olin jakanut sänkyni ja elämäni 10 vuotta. Se oli mies, jota olin pitänyt lasteni sankarina. Sinä tuhoat kaiken, Salla. Hän suhisi hampaidensa välistä, kun poliisi tarttui häntä käsivarresta. Kuka elättää lapsesi, kun minä olen vankilassa? Sinä et ole tehnyt päivääkään töitä vuosiin. Sinä kuolet nälkään ilman minua. Naurahdin taas, mutta tällä kertaa ääni oli täynnä voimaa. Minä en tarvitse sinua elättämään minua, Teemu. Minä olen se, joka ansaitsi ne rahat, jotka sinä hävisit. Ja mitä työhön tulee, usko pois, minä olen jo saanut uuden paikan. Kun Teemua, Tiinaa ja Jasminia vietiin ulos neuvotteluhuoneesta, jäin seisomaan äitini kanssa tyhjään tilaan. Äitini murtui täysin ja vajosi tuolille peittäen kasvonsa käsiinsä. Salla, anna anteeksi. Miten minä saatoin olla niin tyhmä? Laskin käteni hänen olkapäälleen. Me selviämme tästä, äiti. Mutta nyt minun on mentävä kotiin lasten luo. Kävelin ulos pankista. Syksyinen ilma tuntui raikkaalta, ja vaikka taivas oli harmaa, näin siellä valoa. Puhelimeni värähti. Viesti Leenalta. Kaikki ok. Poliisi vahvisti pidätykset. Oletko kunnossa? Vastasin yhdellä sanalla. Olen. Mutta samalla kun istuin taksiin, tiesin, että taistelu oli vasta alussa. Teemulla oli edelleen ystäviä ja hänellä oli edelleen keinoja satuttaa minua. Ja minun oli selvitettävä, kuinka syvälle tämä petos todella ulottui. Oliko kyse vain rahasta, vai oliko elämäni varrella muitakin ansoja, joita en ollut vielä huomannut? Kun saavuin kotiin, Seija Jutila odotti minua eteisessä. Hän katsoi minua tutkivasti. Salla, sinä näytät erilaiselta. Olenkin, Seija. Olen vihdoin herännyt. Menin lastenhuoneeseen. Noora leikki legoilla ja Eeli luki kirjaa sohvalla.
Sinea nukkui edelleen rauhallisesti. Katsoin heitä ja tunsin polttavaa halua suojella heitä kaikelta siltä pahuudelta, jota heidän isänsä edusti. Mutta sitten huomasin jotain. Eelin yöpöydällä oli pieni, outo laite, jota en ollut aiemmin nähnyt. Se oli musta, kynän kokoinen ja siinä paloi himmeä punainen valo. Kylmä hiki nousi otsalleni. Teemu ei ollut vain seurannut minua pankissa. Hän oli seurannut meitä täällä, meidän omassa kodissamme. Tuijotin pientä, mustaa laitetta Eelin yöpöydällä. Se oli vain muutaman senttimetrin pituinen, huomaamaton ja teknisen oloinen. Sen pieni punainen valo tuntui polttavan reijän verkkokalvoilleni. Sydämeni, joka oli juuri ehtinyt hieman rauhoittua pankin välien selvittelyn jälkeen, alkoi taas takoa rintaani vasten. Se ei ollut lelu. Se ei kuulunut 7-vuotiaan pojan huoneeseen. Poimin laitteen varovasti sormieni väliin. Se tuntui kevyeltä, melkein merkityksettömältä, mutta tiesin heti, mitä se edusti. Se oli Teemun tapa pitää minut otteessaan silloinkin, kun hän ei ollut paikalla. Se oli kuuntelulaite, tai kenties kamera. Tunsin äkillistä, kylmää oksetusta. Olin kävellyt tässä kodissa alusvaatteillani, itkenyt uupumustani pimeässä keittiössä, puhunut ystävilleni puhelimessa ja uskonut olevani turvassa. Kaikki nuo hetket oli mahdollisesti tallennettu. Teemu oli kerännyt aineistoa. Hän ei ollut vain varastanut rahojani. Hän oli loukannut pyhintä paikkaani, kotiani ja lasteni yksityisyyttä. Äiti, mikä tuo on? Hätkähdin. Eeli seisoi oviaukossa, katsellen minua kysyvästi. Puristin laitteen nyrkkiini ja yritin pakottaa kasvoilleni levollisen ilmeen. Tämä on vain yksi isän jättämä juttu. Hän taisi unohtaa sen tänne. Mene hän takaisin leikkimään Nooran kanssa, minä tulen kohta. Eeli nyökkäsi ja poistui, mutta hänen katseessaan oli jotain liian aikuista. Lapset vaistoavat valheen, vaikka he eivät ymmärtäisikään sen syvyyttä. Kun hän oli poissa, aloin systemaattisesti käydä läpi koko huoneistoa. Kävin läpi hyllyt, pistorasiat, palovaroittimet ja huonekasvien ruukut. Löysin 2 muuta samanlaista laitetta. Yhden olohuoneen kirjahyllyn takaa ja yhden meidän makuuhuoneestamme, suoraan sängyn yläpuolella olevan taulun kehyksestä. Istuin makuuhuoneen lattialle 3 pientä laitetta edessäni. Tunsin olevani alaston. Tämä ei ollut enää vain talousrikos. Tämä oli vainoamista. Mieleni alkoi raksuttaa analyytikon tarkkuudella. Jos Teemu oli asentanut nämä, hänen on täytynyt tallentaa aineisto jonnekin. Hänellä oli aina ollut oma työhuoneensa, jonne minulla ei ollut asiaa työrauhan vuoksi. Olin kunnioittanut sitä rajaa 10 vuotta. Nyt tuo raja oli poissa. Kävelin työhuoneen ovelle. Se oli lukossa, kuten aina. Mutta Teemu oli ylimielinen. Hän uskoi, etten koskaan uskaltaisi murtautua hänen valtakuntaansa. Hain keittiöstä tukevan ruuvimeisselin ja väänsin lukon auki. Se murtui yllättävän helposti, samalla tavalla kuin kuvitelmani onnellisesta avioliitosta. Huoneessa tuoksui samalta kuin Teemussa, kalliilta sikarilta, nahalta ja itsevarmuudelta. Pöydällä oli hänen kannettava tietokoneensa, jota hän ei ollut ottanut mukaan työmatkalleen. Luultavasti hänellä oli toinen laite reissuja varten. Avasin koneen. Se vaati salasanan. Kokeilin lasten syntymäaikoja. Ei. Kokeilin hääpäiväämme. Ei. Sitten muistin Jasmiinin. Jasmin Virtanen. Kokeilin hänen etunimeään ja syntymävuottaan, jonka olin nähnyt tiliotteissa. Jasmin 1997. Kone aukesi. Ruudulle avautui työpöytä, joka oli täynnä kansioita. Yksi niistä oli nimetty viattomasti sanalla arkisto. Avasin sen ja hengitykseni salpaantui. Siellä oli satoja videotiedostoja ja äänitallenteita. Klikkasin yhtä satunnaisesti. Ruudulle ilmestyi kuva minusta keittiössä. Olin rähjäinen, kyyneleet valuivat poskillani ja huusin Nooran perään, joka oli kaatanut mehua matolle. Video oli leikattu niin, että se alkoi suoraan huudostani. Se näytti siltä, kuin olisin menettänyt järkeni. Seuraava video oli tallenne keskustelustamme, jossa pyysin Teemua auttamaan lasten kanssa. Hän oli editoinut omat vastauksensa pois, jättäen vain minun epätoivoiset ja katkonaiset lauseeni. Tämän kansion nimi ei ollut arkisto, se oli ase.
Hän valmisteli oikeudenkäyntiä huoltajuudesta. Hän aikoi todistaa, että olin henkisesti epävakaa ja kykenemätön huolehtimaan lapsista. Samalla kun selasin tiedostoja, huomasin uuden sähköpostin saapuvan. Se tuli osoitteesta, jota en tunnistanut, ja otsikkona oli vain, hänellä on muutakin. Avasin viestin. Siinä luki, Salla, tiedän kuka olet, tiedän mitä pankissa tapahtui, Teemu ei ole ainoa, jota sinun pitää varoa. Tapaa minut huomenna kello 10 Kaisaniemen puiston kasvihuoneiden luona. Tule yksin. Viesti oli allekirjoitettu nimellä Markku. Muistin Markun hämärästi. Hän oli ollut Teemun yrityksen talouspäällikkö 2 vuotta sitten, kunnes hän oli saanut äkkilähdön. Teemu oli sanonut Markun varastaneen rahaa, mutta en ollut koskaan nähnyt todisteita. Olin uskonut Teemua silloinkin. Seuraava yö oli tuskallinen. Makasin sängyssä silmät auki, kuunnellen vanhan talon naksahduksia ja kuvitellen, että jokainen ääni oli Teemun askeleita eteisessä. Tiesin hänen olevan poliisin huostassa, mutta pelko ei ole loogista. Se on peto, joka kourii vatsan pohjaa. Aamulla vein lapset tarhaan ja kouluun. Noora halusi antaa minulle piirustuksen, jossa oli 2 aurinkoa. Toinen on sinulle, äiti, koska sinä olet nyt vähän pimeässä, hän sanoi. Puristin piirustusta kädessäni koko matkan Kaisaniemeen. Puisto oli lokakuun alussa harmaa ja kolkko. Tuuli puhalsi mereltä ja toi mukanaan talven lupauksen. Kasvihuoneiden lasipinnat olivat huurussa. Penkillä istui mies, joka näytti 10 vuotta vanhemmalta kuin muistin. Markulla oli kulunut takki ja väsyneet silmät. Salla, hän sanoi ja nousi ylös. Kiitos, että tulit. Mistä tiesit pankista? Kysyin suoraan, menemättä kohteliaisuuksiin. Minulla on ystäviä poliisissa. Ja minulla on syyni seurata Teemun romahdusta. Hän lavasti minut syylliseksi 2 vuotta sitten, kun sain selville, mihin hän käytti yrityksen varoja. Hän tuhosi urani ja maineeni. Markku ojensi minulle pienen muistitikun. Tämä on se, mitä hänellä on vielä jäljellä. Teemu on siirtänyt varoja sivuun jo vuosia. Hänellä on varastotila Vantaalla, jonne hän on kerännyt käteistä ja arvopapereita. Mutta se ei ole pahinta. Mikä voisi olla pahempaa kuin se, mitä olen jo nähnyt? Kysyin ja ääneni murtui hieman. Markku katsoi minua säälien. Teemu ei toimi yksin. Hänellä on verkosto. Hän on velkaa ihmisille, joita ei kiinnosta laki tai oikeuslaitos. Hän on käyttänyt sinun omaisuuttasi vakuutena hämäriin sijoituksiin. Jos hän ei pysty maksamaan takaisin, he tulevat sinun ja lasten perään. Teemu tiesi tämän. Siksi hän yritti lavastaa sinut syylliseksi ja kadota Jasminin kanssa. Hän aikoi jättää sinut syntipukiksi kaikelle. Kylmä tunne valtasi minut. Tämä oli laajempaa kuin pelkkä avioero. Tämä oli selviytymistaistelua. Miksi autat minua? Kysyin. Markku hymähti katkerasti, koska haluan nähdä hänen menettävän kaiken. Ja koska muistan, kuinka sinä kerran toimistolla autoit minua ymmärtämään monimutkaisen verosopimuksen, kun kukaan muu ei jaksanut selittää. Olet hyvä ihminen, Salla, et ansaitse tätä. Lähdin puistosta mukanani muistitikku ja päässäni takova uusi tieto. Jos Markku oli oikeassa, poliisin suorittama tutkinta olisi vain jäävuoren huippu. Teemu oli sotkenut minut johonkin paljon vaarallisempaan kuin pelkkään yrityspetokseen. Palasin kotiin ja sulkeuduin taas työhuoneeseen. Työnsin Markun antaman tikun koneeseen. Siellä oli kuvia varastotilasta, listauksia tileistä Caymansaarilla ja jotain, mikä sai sydämeni pysähtymään. Se oli skannattu asiakirja, sopimus, jossa minun nimeni oli allekirjoitettu vakuudeksi 2 miljoonan euron yksityiselle lainalle. Päivämäärä oli vain 2 viikkoa vanha. Sillä hetkellä puhelimeni soi. Se oli tuntematon numero. Salla Järvinen. Ääni oli matala, ammattimainen ja vailla tunteita. Kuka siellä? Se ei ole olennaista. Olennaista on se, että aviomiehesi on meille velkaa huomattavan summan. Me tiedämme, että hän on tällä hetkellä poliisin huostassa, mikä vaikeuttaa takaisinmaksua. Mutta sopimuksessa lukee selvästi, että sinä olet vastuussa. Se allekirjoitus on väärennös, sanoin ja yritin pitää ääneni tasaisena, vaikka käteni tärisivät niin, että olin pudottaa puhelimen. Paperilla se on aito. Meillä on 48 tuntia aikaa odottaa ensimmäistä erää.
Jos rahoja ei kuulu, alamme realisoida vakuuksia. Ja Salla, me tiedämme, missä Noora ja Eeli ovat juuri nyt. Päiväkoti on kaunis paikka, eikö vain? Puhelu katkesi. Seisoin keskellä hiljaista huonetta. Aurinko alkoi laskea töölön kattojen taakse ja huone täyttyi pitkistä, venyvistä varjoista. Olin analyytikko. Olin nainen, joka oli tottunut hallitsemaan kaaosta numeroilla ja faktoilla. Mutta nyt vastassani oli jotain, mitä ei voinut laskea taulukkoon. Teemu oli tehnyt minusta kohteen. Hän oli istunut poliisivankilassa ja tiennyt tarkalleen, mitä tulisi tapahtumaan. Hän oli rakentanut tämän ansan niin, että vaikka hän häviäisi, minä häviäisin enemmän. Mutta hän oli tehnyt yhden virheen. Hän oli unohtanut, kuka minä olin, ennen kuin minusta tuli vain äiti. Hän oli unohtanut sen Sallan, joka ei koskaan perääntynyt, kun luvut eivät täsmänneet. Katsoin muistitikkua ja Teemun konetta. Minulla oli 48 tuntia aikaa kääntää tämä peli. En voinut enää luottaa vain poliisiin. He toimivat liian hitaasti. Minun oli oltava nopeampi. Minun oli oltava ovelampi. Nostin puhelimen ja soitin Leenalle. Leena, unohda se, mitä sanoin aiemmin. Me emme vain puolustaudu. Me hyökkäämme. Sillä hetkellä Noora ja Eeli palasivat kotiin rouva Jutilan kanssa. Kuulin heidän naurunsa eteisestä ja se viilsi sydäntäni. He eivät tienneet, että heidän koko maailmansa oli vaarassa. Mutta minä tiesin. Ja minä vannoin, että kukaan ei koskisi heihin. Menin eteiseen ja halasin heitä molempia niin lujaa, että he naurahtivat yllättyneinä. Äiti, sinä olet ihan kylmä, Noora sanoi. Se on vain syystuuli kulta, vastasin ja katsoin ikkunasta ulos kadulle. Siellä, mustassa autossa katulampun alla, istui joku, jota en ollut aiemmin huomannut. Peli oli todella alkanut. Musta auto katulampun alla ei liikahtanutkaan. Se istui siellä kuin petolintu saaliinsa yllä, hiljaa ja uhkaavasti. Tuijotin sitä olohuoneen verhojen raosta ja tunsin, kuinka vanha, analyyttinen Sallan osa otti vallan. Pelko oli edelleen olemassa, mutta se oli nyt eristetty pieneen laatikkoon mieleni perukoille. Minulla ei ollut aikaa pelätä. Minulla oli 48 tuntia aikaa pelastaa lapseni ja itseni mieheltä, joka oli muuttanut rakkautemme rahaksi ja petokseksi. Äiti, katsotko sinä jotain? Eeli kysyi ja tuli viereeni. Katson vain, kuinka kauniita syksyn lehdet ovat tässä valossa, kulta. Vastasin ja vedin verhot kiinni yhdellä rauhallisella liikkeellä. Kuunnelkaa nyt molemmat. Me lähdemme mummolaan yöksi. Tehdään tästä pieni seikkailu. Noora hihkaisi innoissaan, mutta Eeli katsoi minua epäluuloisesti. Hän oli liian älykäs ikäisekseen. Hän näki kireyden hartioissani, vaikka ääneni oli vakaa. Pakkasimme nopeasti. Otin vain välttämättömimmän. Samalla kun lapset etsivät suosikkilelujaan, soitin äidilleni. Äiti, tarvitsen sinun apuasi, enemmän kuin koskaan. Sinun on otettava lapset ja vietävä heidät kesämökille, nyt heti. Älä kerro kenellekään, minne menette. Älä edes Tiinalle tai kenellekään Teemun sukulaiselle. Salla, mikä on hätänä? Onko se Teemu? Äidin ääni vapisi, mutta hän ei kyseenalaistanut. Pankissa tapahtunut oli murtanut hänen sokean luottamuksensa vävyynsä. Selitän myöhemmin. Ole valmiina 10 minuutin kuluttua. Tulemme taksilla takaoven kautta. Sain lapset ja Seija Jutilan autettua liikkeelle. Katsoin keittiön ikkunasta, kuinka musta auto pysyi paikallaan kadun puolella. He eivät tienneet talon takaovesta, joka johti kapealle kujanpätkälle. Kun taksi kaarsi pois ja tiesin lasten olevan matkalla turvaan äitini kanssa, palasin takaisin sisään. Talo tuntui tyhjältä ja vieraalta. Se ei ollut enää koti. Se oli rikospaikka. Istuin Teemun työhuoneeseen ja avasin Markun antaman muistitikun tiedostot uudelleen. Minun piti ymmärtää tämä verkosto. 2 miljoonan euron velka ei syntynyt tyhjästä. Teemu oli pelannut upporikasta ja rutiköyhää muiden ihmisten rahoilla. Selasin tiedostoja tuntikausia. Teemu oli käyttänyt monimutkaista ketjutusta. Yrityslainoja, joita taattiin minun nimissäni olevilla kiinteistöillä, ja rahanpesua Tiinan firman kautta. Mutta se, mikä todella kiinnitti huomioni, oli nimi, joka toistui useissa asiakirjoissa. Pohjolan konsultointi Oy.
Se kuulosti viattomalta, mutta kun kaivoin syvemmälle, huomasin, että sen takana oli nimiä, jotka olivat tunnettuja harmaan talouden piireissä. Nuo ihmiset eivät lähettäneet perintäkirjeitä. He lähettivät mustia autoja. Sitten löysin sen. Vantaalla sijaitsevan varastotilan vuokrasopimus. Se oli rekisteröity keksitylle nimelle, mutta yhteystietona oli Teemun salainen sähköpostiosoite. Markun mukaan siellä oli jotain arvokasta. Ehkä se oli minun pelastusköyteni. Katsoin kelloa. Se oli 2 yöllä. Vedin ylleni tumman ulkoilutakin ja otin mukaan Teemun varaavaimet, jotka olin löytänyt hänen lipastostaan. Tiesin, että musta auto odotti edelleen edessä. Minun piti olla ovelampi. Menin taloyhtiön kellariin ja löysin sieltä vanhan polkupyöräni. Poljin pimeiden puistojen ja hiljaisten katujen läpi kaukas muualle, kunnes olin varma, ettei kukaan seurannut. Otin kaupunkipyörän ja jatkoin matkaa rautatieasemalle. Sieltä hyppäsin yöjunaan kohti Tikkurilaa. Vantaan teollisuusalue Hakkilassa oli kolkko ja autio. Tuuli ulvoi tyhjien hallien välissä ja kaukaisuudessa näkyi vain muutama himmeä valo. Löysin varastohallin, joka vastasi papereissa olevaa numeroa. Käteni tärisivät, kun sovitin avainta lukkoon. Se kääntyi raskaasti. Varaston sisällä tuoksui pölyltä ja metallilta. Sytytin taskulampun ja hihkaisin hiljaa. Huone oli täynnä laatikoita. Siellä oli kalliita merkkilaukkuja, kelloja, antiikkia ja taidetta, kaikki sellaista, mitä Teemu oli ostanut sijoituksina meidän yhteisillä rahoillamme. Mutta perällä oli jotain tärkeämpää, pieni paloturvallinen kassakaappi. Teemun salasana tietokoneella oli ollut Jasminin syntymäaika. Kokeilin sitä kassakaappiin. Se ei toiminut. Kokeilin Nooran syntymäaikaa. Ei. Sitten pysähdyin. Teemu rakasti vain yhtä asiaa enemmän kuin rahaa, omaa kuvaansa. Kokeilin hänen omaa syntymäpäiväänsä väärinpäin. Naksahdus, kassakaappi aukesi, sisällä ei ollut vain nippuja käteistä, vaan kansio. Siellä olivat alkuperäiset tiliasiakirjat, jotka osoittivat, että Teemu oli väärentänyt nimeni satoja kertoja. Mutta siellä oli myös jotain muuta, kirjeitä ja muistioita, jotka osoittivat Pohjolan konsultointi Oy:n todelliset omistajat. He eivät olleet vain rikollisia. He olivat vaikutusvaltaisia liikemiehiä, jotka käyttivät Teemua likaisen työn tekijänä. Teemu oli pitänyt näitä papereita vakuutenaan. Jos hänet käräytettäisiin, hän voisi vetää muut mukanaan. Se oli hänen elämänvakuutuksensa, ja nyt se oli minun käsissäni. Tunsin piston sydämessäni. Tämä mies, jonka kanssa olin jakanut elämäni, oli pelannut peliä, jossa panoksena oli meidän kaikkien turvallisuus. Hän oli tiennyt, että jos asiat menisivät pieleen, noutaja tulisi minun ovelleni, ei hänen. Otin kansion ja suljin kassakaapin. Poistuin varastosta ja palasin Helsinkiin samalla, kun aurinko alkoi nousta harmaan pilviverhon takaa. Minulla oli nyt todisteet, joilla voisin murskata Teemun lisäksi koko sen verkoston, joka häntä suojeli. Mutta tiesin, että pelkkä poliisille meno ei riittäisi. Nuo miehet saisivat tietää heti, jos jättäisin paperit viranomaisille. Minun piti pelata tätä peliä heidän säännöillään, mutta minun älylläni. Menin suoraan Leenan toimistolle. Hän odotti minua, vaikka oli vasta aamukuusi. Hän katsoi minua, rähjäistä ja väsynyttä naista, ja laski kätensä olkapäälleni. Salla, sinun täytyy nukkua. En voi. Minulla on 24 tuntia aikaa, sanoin, ja levitin paperit hänen pöydälleen. Me emme maksa sitä velkaa, Leena. Me saamme heidät maksamaan meille. Vietimme koko päivän laatien suunnitelmaa. Käytin analyytikon taitojani rakentaakseni ansan. Tiesin, että Pohjolan konsultointi Oy:n miehet halusivat 2 asiaa, rahansa ja hiljaisuuden. Jos pystyisin vaarantamaan heidän hiljaisuutensa, he unohtaisivat rahansa ainakin minun osaltani. Soitin takaisin siihen numeroon, josta minua oli uhkailtu. Salla Järvinen tässä, sanoin, ja ääneni oli vakaampi kuin koskaan. Onko sinulla rahat? Matala ääni kysyi. Minulla on jotain paljon arvokkaampaa. Olen Vantaalla, Teemun varastossa. Tiedän kaiken Pohjolan konsultointi Oy:stä. Tiedän, kuka siirtää rahaa ja kenen tilien kautta.
Olen tehnyt kansion sisällöstä digitaaliset kopiot, jotka lähetetään automaattisesti keskusrikospoliisille ja verohallinnolle huomenna kello 12, jos minä en peruuta lähetystä. Hiljaisuuslinjan toisessa päässä oli käsin kosketeltavaa. Mitä sinä haluat? Haluan kirjallisen vahvistuksen siitä, että minun ja lasteni nimissä olevat velat on kuitattu ja takaukset purettu. Haluan myös, että jätätte meidät rauhaan. Jos näen mustan auton lähelläkään kotiani tai äitini asuntoa, painan nappia välittömästi. Sinä leikit vaarallista peliä, rouva Järvinen. Olen elänyt vaarallista peliä 10 vuotta tietämättäni, vastasin. Nyt minä olen se, joka pitää kortteja. Tavatkaamme tänä iltana kello 10 neuvotteluhuoneessanne. Tuon mukanani asianajajani ja kopiot asiakirjoista. Alkuperäiset ovat paikassa, jota ette koskaan löydä. Suljin puhelimen ja katsoin Leenaa. Hän näytti pelokkaalta, mutta nyökkäsi. Tämä on hullua, Salla. Se on ainoa keino. Teemu opetti minulle, että maailmassa pärjää vain, jos on valmis menemään loppuun asti. Hän vain unohti, että minä olen häntä parempi tässä. Illalla kello 10 kävelimme Leenan kanssa sisään anonyymiin toimistorakennukseen Espoon Keilaniemessä. Meidät ohjattiin ylelliseen neuvotteluhuoneeseen, jossa istui 3 miestä kalliissa puvuissa. He eivät näyttäneet rikollisilta. He näyttivät menestyviltä johtajilta. Se teki heistä entistä vaarallisempia. Keskellä istuva mies, noin 50-vuotias ja harmaantunut, katsoi minua tutkivasti. Rouva Järvinen, olette rohkeampi kuin miehenne antoi ymmärtää. Hän sanoi, että olette epävakaa. Mieheni sanoo paljon asioita, joilla ei ole mitään tekemistä totuuden kanssa. Vastasin ja asetin salkun pöydälle. Tässä on luonnos sopimuksesta. Allekirjoittakaa se ja minä tuhoan ne kopiot, jotka ovat hallussani. Mutta muistakaa, minulla on ystäviä, jotka tietävät tästä. Jos minulle tapahtuu jotain, kaikki tulee julki. Mies luki paperin hitaasti. Huoneessa oli niin hiljaista, että kuulin oman sydämenlyöntini. Tiesin, että tämä oli se hetki, jolloin elämäni suunta muuttuisi lopullisesti. Joko kävelisin ulos vapaana naisena tai menettäisin kaiken. Mies otti kynän ja allekirjoitti. Hän työnsi paperin minulle. Teemu oli oikeassa yhdessä asiassa, hän sanoi kylmästi. Olette todellakin röntgen, näette sellaista, mitä muut eivät näe. Mutta varoitan teitä, älkää koskaan enää tulko meidän tiellemme. Uskokaa pois, minulla ei ole mitään halua nähdä teitä koskaan uudelleen, vastasin. Kävelimme ulos rakennukseen ja syksyinen yöilma tuntui taivaalliselta. Leena tärisi vierelläni. Me teimme sen, Salla, me todella teimme sen. Me teimme sen, kuiskasin. Mutta samalla kun istuin autoon, tunsin oudon tyhjyyden. Olin voittanut rikolliset, olin pelastanut omaisuuteni ja olin varmistanut lasteni turvallisuuden. Mutta olin myös joutunut muuttumaan ihmiseksi, jota en enää tunnistanut. Olin joutunut käyttämään samoja aseita kuin Teemu, kiristystä, uhkailua ja kylmää laskelmoitua peliä. Ajoin äitini mökille. Oli jo aamuyö, kun saavuin perille. Mökki oli pimeänä, mutta kun astuin sisään, näin äitini istuvan takan ääressä. Hän nousi heti ylös. Onko kaikki ohi? Kyllä, äiti, se on ohi. Menin lasten huoneeseen. Eeli ja Noora nukkuivat sikeästi. Heidän pienet kasvonsa olivat levolliset. Sinea tuhisi kehdossaan. Katsoin heitä ja tunsin kyyneleiden nousevan silmiini. Olin tehnyt kaiken tämän heidän takiaan. Mutta tiesin, että Teemu ei jättäisi minua rauhaan niin helposti. Hän istui vankilassa, mutta hänellä oli edelleen viimeinen kortti pelattavanaan. Seuraavana päivänä sain puhelun vankilasta. Se oli Teemu. Salla, hänen äänensä oli outo, melkein lempeä. Kuulin, mitä teit, olet taitava, mutta luuletko todella, että voit vain pyyhkiä minut pois elämästäsi? Meillä on lapset, Salla. Ja minulla on jotain, mitä et löytänyt varastosta. Jotain, mikä muuttaa kaiken. Teemun ääni puhelimessa oli kuin jäinen viima, joka puhalsi suoraan sieluni läpi. Jotain, mikä muuttaa kaiken. Nuo sanat kaikuivat mielessäni, kun ajoin takaisin mökiltä kohti harmaata Helsinkiä. Sade piiskasi tuulilasia ja pyyhkiöiden rytmikäs ääni tuntui laskevan sekunteja elämäni seuraavaan romahdukseen. Olin voittanut rikolliset
ja suojannut omaisuuteni, mutta Teemu tiesi aina mistä lyödä, jotta se tuntuisi eniten. Hän löi perheeseen. Kun saavuin Leenan toimistolle, hän näytti huolestuneelta. Hänen pöydällään oli pino iltapäivälehtiä ja tabletti, jonka näytöllä välkkyi tuttuja kasvoja. Salla, oletko nähnyt tämän? Leena kysyi ja työnsi tabletin minua kohti. Se oli suosittu keskustelupalsta ja sensaatiohakuinen verkkolehti. Otsikko huusi: Miljoonapetoksesta syytetyn liikemiehen vaimon karu kaksoiselämä. Salavideo paljastaa totuuden kodin seinien sisältä. Klikkasin videota. Se oli kooste niistä tallenteista, joita olin nähnyt Teemun koneella, mutta ne oli editoitu vielä taitavammin. Videolla minä huusin lapsille, heittelin tavaroita ja itkin hallitsemattomasti. Eräässä pätkässä näytin siltä, kuin olisin ollut humalassa tai lääkkeiden vaikutuksen alaisena, vaikka todellisuudessa olin vain ollut 48 tuntia nukkumatta Sinean koliikin vuoksi. Kommenttikenttä täyttyi vihasta. Miten tuollainen nainen saa pitää lapsensa? Tiimu on uhrannut kaiken suojellakseen heitä tältä hirviöltä. Hän vuoti ne vankilasta käsin, Leena sanoi hiljaa. Hänellä on edelleen liittolaisia. Tämä on hänen vastauksensa siihen, että veit hänen rahansa. Hän haluaa tuhota maineesi ja viedä huoltajuuden. Sosiaaliviranomaiset ovat jo ottaneet yhteyttä. He haluavat tavata meidät huomenna. Tunsin, kuinka veri pakeni kasvoiltani. Teemu ei halunnut vain voittaa. Hän haluaa tuhota minut täysin. Hän halusi, että minut muistetaan epävakaana äitinä, kun taas hänestä tulisi marttyyri, joka yritti vain pelastaa perheensä yrityksensä raunioilla. Hän luulee voittavansa, sanoin, ja ääneni oli pelottavan tyyni. Hän luulee, että nämä pirstaleet riittävät kaatamaan minut, mutta hän unohti yhden asian. Minkä? Hän unohti Jasminin. Jasmin Virtanen oli ollut Teemun salainen ase, nainen, joka esitti minua pankissa. Mutta Jasmin oli myös raskaana, hylätty ja peloissaan. Teemu oli käyttänyt häntä aivan kuten hän oli käyttänyt minua. Tiesin, että Jasmin istui parhaillaan kotonaan odottamassa oikeudenkäyntiä ilman rahaa ja ilman Teemua. Ajoin Jasminin asunnolle Vantaalle. Se oli vaatimaton kerrostaloasunto, kaukana siitä luksuksesta, jota Teemu oli hänelle luvannut. Kun hän avasi oven, hän näytti murtuneelta. Hänen vatsansa oli jo selvästi pyöristynyt. Mitä sinä täällä teet? Hän kuiskasi ja yritti sulkea oven. Tulin pelastamaan sinut, Jasmin. Ja itseni, sanoin ja astuin sisään ennen kuin hän ehti estää. Teemu käyttää sinua edelleen. Hän aikoo väittää oikeudessa, että sinä olit se, joka suunnitteli kaiken. Että hän oli vain rakastunut mies, jota sinä manipuloit. Jasmin kalpeni. Hän sanoi rakastavansa minua. Hän sanoi, että me aloitamme alusta. Hän sanoi niin minullekin 10 vuotta sitten. Vastasin ja istuin keittiön pöydän ääreen. Tässä on totuus, Jasmin. Teemu on siirtänyt kaikki varansa syrjään ja jättänyt sinulle vain rikosrekisterin. Mutta jos sinä todistat minun puolestani, jos sinä kerrot totuuden siitä, miten hän pakotti sinut esittämään minua ja miten hän editoi nuo videot, minä autan sinua. Minä varmistan, että sinä ja lapsesi saatte mahdollisuuden. Jasmin itki tunnin. Hän kertoi kaiken. Kuinka Teemu oli harjoitellut hänen kanssaan minun allekirjoitustani viikkoja. Kuinka hän oli antanut Jasminille lääkkeitä, jotta tämä pysyisi rauhallisena pankissa. Ja kuinka Teemu oli itse kuvannut ja provosoinut minut niihin tilanteisiin, joita videoilla näkyi. Minulla oli nyt kaikki. Seuraava päivä oli ratkaiseva. Sosiaaliviranomaisten ja oikeuden edustajien tapaaminen oli järjestetty Helsingin oikeustalolle. Teemu oli tuotu paikalle vankilasta. Hän istui pöydän toisella puolella puku päällä, näyttäen itsevarmalta ja surulliselta. Hän oli täydellinen näyttelijä. Minä vain pelkään lasten puolesta, Teemu sanoi pehmeällä äänellä viranomaisille. Salla on ollut vaikea. Nuo videot kertovat vain osan totuudesta. Hän ei ole nukkunut, hän on aggressiivinen. Minun oli pakko yrittää turvata varat lapsille ennen kuin hän tuhlaisi kaiken mielenterveysongelmiinsa. Katsoin häntä suoraan silmiin. Hän hymyili minulle ilkikurisesti, uskoen, että olin nurkassa. Onko teillä muuta lisättävää, rouva Järvinen? Sosiaalityöntekijä kysyi,
ja katsoi minua säälien. Kyllä on, vastasin ja nousin seisomaan. Teemu puhui videoista, mutta hän ei maininnut, että ne on otettu laittomasti asennetuilla kuuntelu- ja katselulaitteilla, jotka hän asetti jopa lastenhuoneeseen. Eikä hän maininnut tätä. Avasin tietokoneeni ja kytkin sen neuvotteluhuoneen näyttöön, mutta en näyttänyt niitä editoituja pätkiä. Näytin alkuperäisen leikkaamattoman materiaalin, jonka olin löytänyt Teemun arkistosta. Videolla näkyi, kuinka Teemu ensin tahallaan herätti vauvan, nipisti tätä ja sitten alkoi pilkata minua, kunnes murtuin väsymyksestä. Näkyi, kuinka hän nauroi kameralle sen jälkeen, kun olin poistunut huoneesta itkien. Huoneessa vallitsi kuoleman hiljaisuus. Teemun hymy hyytyi. Ja tässä on toinen todiste, sanoin. Ovi avautui ja Leena toi sisään Jasminin. Teemu pomppasi seisomaan, mutta poliisi hänen vieressään painoi hänet takaisin istumaan. Jasmin Virtanen on antanut valallisen todistuksen, Leena ilmoitti. Hän on valmis kertomaan, kuinka Teemu Järvinen suunnitteli vaimonsa identiteetin varastamisen ja kuinka hän manipuloi todistusaineistoa huoltajuuskiistaa varten. Jasminilla on myös tallenteita viesteistä, joissa Teemu käskee häntä esiintymään Sallana, jotta he voisivat päästä eroon hullusta akasta. Teemu alkoi huutaa. Hän menetti täysin malttinsa. Sinä senkin petturi. Sinä olet vain huora, jolle maksoin. Hänen todellinen luontonsa paljastui kaikkien edessä. Se ei ollut enää menestyvä liikemies tai huolehtiva isä. Se oli hirviö, joka oli jäänyt kiinni omasta ansastaan. Tämä riittää, sosiaalityöntekijä sanoi, ja hänen äänensä oli täynnä inhoa. Herra Järvinen, uskon, että tapaamisenne lasten kanssa tulevat olemaan tästä lähtien erittäin rajattuja, jos niitä tapahtuu lainkaan. Kävelin Teemun luo, kun poliisit alkoivat viedä häntä takaisin säilöön. Katsoin häntä läheltä, en vihalla, vaan kylmällä rauhallisuudella. Sinä sanoit, että herätit lohikäärmeen, Teemu. Kuiskasin niin, että vain hän kuuli. Mutta sinä unohdit, että lohikäärmeet eivät vain suihkuta tulta. Ne polttavat kaiken tieltään, jotta voivat rakentaa pesänsä uudelleen puhtaalle maalle. Peli on ohi. Kun hän hävisi ovista poliisien saattelemana, tunsin painon nousevan rinnaltani. Se ei ollut vielä loppu. Edessä oli vielä vuosia oikeudenkäyntejä ja toipumista, mutta suurin taistelu oli voitettu. Olin paljastanut valheen ja suojellut lapsiani. Kävelin ulos oikeustalolta. Aurinko tuli pilvien takaa ja heijastui sateen kastelemasta asfaltista. Otin puhelimen ja soitin äidilleni mökille. Äiti, voit tuoda lapset kotiin. Me olemme turvassa. Sillä hetkellä tiesin, että vaikka elämäni oli pirstaleina, minulla oli nyt voimaa koota ne uudelleen. En enää koskaan olisi kenenkään varjo. Olin Salla Järvinen ja olin vihdoin vapaa, mutta kun palasin kotiin ja avasin oven, huomasin eteisessä jotain, mitä en ollut odottanut. Siellä oli kukkakimppu ja kirje, jossa ei ollut lähettäjän nimeä. Avasin kuoren kädet täristen. Kirjeessä luki vain 3 sanaa. Tämä ei pääty. Sydämeni jätti lyönnin välistä, mutta sitten muistin sen voiman, jonka olin juuri löytänyt itsestäni. Katsoin kukkia ja heitin ne roskiin. Teemu saattoi yrittää pelata viimeisiä korttejaan, mutta minä olin jo vaihtanut pelin sääntöjä. Oikeussalin kalsea ilma tuntui painavalta keuhkoissani, vaikka olin valmistautunut tähän hetkeen kuukausia. Helsingin käräjäoikeuden suuri sali oli täynnä hiljaista jännitystä. Tuomarin edessä istui mies, joka oli kerran ollut koko maailmani, mutta nyt hän näytti vain varjolta entisestään. Teemu Järvinen oli kalpea, hänen hiuksensa olivat harmaantuneet ohimoilta ja kerran niin itsevarmat silmät välttelivät katsettani. Kun tuomari alkoi lukea tuomiota, suljin silmäni ja vedin syvään henkeä. Teemu Järvinen tuomittiin 7 vuodeksi ehdottomaan vankeuteen törkeästä petoksesta, lukuisista väärennyksistä, törkeästä kavalluksesta ja vainoamisesta. Hänen sisarensa Tiina sai 4 vuoden ehdollisen tuomion ja mittavat sakot rahanpesusta ja avunannosta. Jopa ne varjoisat liikemiehet Keilaniemestä joutuivat tutkinnan kohteeksi kansion todisteiden perusteella. Heidän valtansa mureni lakiin, jota he olivat luulleet voivansa kiertää ikuisesti.
Katsoin Teemua, kun häntä vietiin ulos käsiraudoissa. Hän yritti vielä kerran kääntyä puoleeni, ehkä sanoakseen jotain, ehkä pyytääkseen anteeksi tai uhatakseen, mutta poliisi veti hänet päättäväisesti kohti ovea. Hänen valtansa minuun oli katkennut kuin hauras lasi. Se kirje, jonka olin löytänyt eteisestäni, "Tämä ei pääty", oli ollut Tiinan viimeinen epätoivoinen yritys pelotella minua. Olin vienyt kirjeen suoraan poliisille ja hakenut lähestymiskieltoa. Tiina oli luullut olevansa koskematon, mutta olin osoittanut hänelle, että analyytikon kylmä logiikka on voimakkaampi kuin pelko. Olin löytänyt todisteita hänen omista hämäristä kaupoistaan, joita edes Teemu ei tiennyt, ja käyttänyt niitä varmistaakseni, ettei hän koskaan enää uskaltaisi lähestyä minua tai lapsiani. Nyt, 6 kuukautta tuomion jälkeen, istun asuntoni parvekkeella Töölössä. On toukokuun loppu ja Helsinki kukkii kaikessa loistossaan. Mereltä puhaltava tuuli on leuto ja tuoksuu suolalta ja tuoreelta ruoholta. Tämä kaupunki, joka tuntui kerran vankilalta, on nyt minun vapauden kenttäni. Lapset leikkivät olohuoneessa. Eeli on rakentanut valtavan legolinnan ja Noora auttaa häntä, he eivät enää tappele niin kuin ennen. Sinea, joka on nyt reilun vuoden ikäinen, ottaa epävarmoja askeliaan kohti veljeään. Heidän naurunsa on kauneinta musiikkia, mitä olen koskaan kuullut. Olen palannut takaisin työelämään. Robert Sterling, entinen esimieheni, piti lupauksensa. Olen nyt osaston johtaja ja vastuullani on monimiljoonaisia sijoitussalkkuja. Mutta erona entiseen, teen työtä omilla ehdoillani. Kello 16.30 suljen tietokoneeni ja keskityn ainoaan asiaan, jolla on todella merkitystä. Lapsiini. Äitini on muuttunut mies. Hän käy meillä lähes joka päivä. Hän ei enää puhu Teemusta sankarina. Hän puhuu minusta. Hän on myöntänyt omat virheensä, ja vaikka matka täyteen luottamukseen on pitkä, me olemme aloittaneet sen. Hän on vihdoin oppinut olemaan äiti, joka tukee, eikä äiti, joka kilpailee. Kävelen sisälle ja katson itseäni eteisen peilistä. En näe enää sitä uupunutta, lannistettua naista, joka seisoi pankin ovella ruttuisessa teepaidassa. Näen naisen, joka on käynyt helvetissä ja palannut sieltä vahvempana. Kasvoni ovat levolliset, silmäni ovat kirkkaat. Olen leikkauttanut hiukseni lyhyeksi, tyylikkääksi malliksi ja juurikasvusta ei ole tietoakaan. Mutta tärkeintä on se, mitä on pinnan alla. Sisälläni asuu se lohikäärme, josta Teemulle puhuin. Se ei ole vihainen, se on vain valveilla. Se muistuttaa minua siitä, etten enää koskaan anna kenenkään määritellä arvoani tai viedä ääntäni. Olen saanut asunnon myytyä ja ostanut uuden, valoisan kodin, jossa ei ole kuuntelulaitteita eikä salattuja arkistoja. Kaikki on avointa. Kaikki on rehellistä. Jasmin Virtanen, tuo nainen, jota kerran vihasin, on saanut uuden alun toisessa kaupungissa. Hän todisti Teemua vastaan ja vältti vankeuden. Lähetin hänelle kuukausi sitten pienen paketin vauvan vaatteita, en siksi, että olisimme ystäviä, vaan siksi, että halusin antaa anteeksi. En hänelle, vaan itselleni, jotta voisin siirtyä eteenpäin. Ilta alkaa hämärtyä ja Helsingin taivas värjäytyy vaaleanpunaiseksi ja violetiksi. Laitan lapset nukkumaan, lukien heille sadun rohkeasta sankarista, joka voitti pimeyden. Kun suljen heidän huoneensa oven, jään hetkeksi seisomaan käytävään. Tämä on minun elämäni. Se on vaatinut kyyneleitä, se on vaatinut sotaa, mutta se on täysin minun. Olen Salla Järvinen, tai oikeastaan olen palannut tyttönimeeni, Salla Suomiseksi. Järvisen rouva on kuollut ja kuopattu. Otan lasillisen vettä ja menen takaisin parvekkeelle. Katson alas kadulle, jossa ihmiset kulkevat kohti kotejaan. Mietin niitä satoja ja tuhansia muita naisia, jotka kenties juuri nyt istuvat keittiöissään ja tuntevat samanlaista epätoivoa kuin minä kerran. Haluaisin kertoa heille kaikille. Älkää pelätkö. Numeroissa on voimaa, totuudessa on voimaa ja teissä on enemmän voimaa kuin kukaan mies pystyy koskaan viemään. Elämäni on kääntänyt uuden sivun. Kirja ei ole loppunut. Se on vasta alkamassa. Ja tällä kertaa minä olen se, joka pitelee kynää. Hymyilen itsekseni, vedän keuhkoihini raikasta kevätilmaa
ja katson kohti huomista. Se on ensimmäinen kerta 10 vuoteen, kun en pelkää sitä, mitä aamu tuo tullessaan. Olen vapaa. Olen ehjä. Olen minä. Miltä tämä tarina sinun mielestäsi vaikutti? Jätä ajatuksesi ja arviosi kommentteihin, miten pisteyttäisit tämän tarinan asteikolla 0–10. Kerro samalla, mistä katsot videota, ja käy tilaamassa kanava, jotta voimme jatkaa tämän yhteisön kasvattamista yhdessä. Lämmin kiitos seurasta ja nähdään seuraavalla videolla.